Paavali kirjoittaa kolossalaiskirjeen 3. luvussa tällä tavalla. Jos teidät on herätetty yhdessä Kristuksen kanssa, niin etsikää sitä, mikä on ylhäällä, missä Kristus istuu Jumalan oikealla puolella. Kiinnittäkää mielenne siihen, mikä on ylhäällä, älkää siihen, mikä on maan päällä. Mitä tarkoittaa mielen kiinnittäminen siihen, mikä on ylhäällä? Se tarkoittaa sitä, että meidän tulisi pyrkiä siihen, että ajattelemme usein Jumalaa. Että kun teemme asioita, vaikkapa vain arkisia asioita, teemme ne yhdessä Jumalan kanssa. Ajatukset ovat tässä tärkeitä, sillä ne ohjaavat yhteyttämme Herran kanssa. Tämä ei välttämättä tule automaattisesti, vaan vaatii harjoittelua. Meillä voi olla vanhastaan tottumus siihen, että emme ajattele Jumalaa kovinkaan paljon ja teemme asioita paljon ilman häntä. Jumala puolestaan antaa meille tilaa elää ilman häntä, jos tahdomme. Mutta on upeaa elää jatkuvassa vuorovaikutuksessa kaikkivaltian kanssa. Se on kaikkein parasta. Tätä on mielen kiinnittäminen siihen, mikä on ylhäällä. Kun meillä on jatkuvasti mielessä Jumala, emme ajattele ensisijaisesti itseämme. Ja kun kohtaamme ihmisiä, saamme Jumalan näkökulman heihin. Ja edelleen, kun teemme asioita, teemme niitä yhdessä Jumalan kanssa. Frank Laubach toimi aikoinaan Filippiineillä lähetystyön tekijänä. Hän kertoi, että hänen kristillinen elämänsä oli alkuvaiheessa surkeaa, ilotonta. Häneltä puuttui rauha. Sitten hän rupesi harjoittelemaan Jumalan ajattelemista. Hän yritti pitää Jumalan mielessään joka minuutti vähintään 1 sekunnin. Ja hän on kirjoittanut tästä kirjan The Game with Minutes. Ja tässä kirjassa hän kuvaa, kuinka välillä hän epäonnistui tässä. Hänellä oli pitkiä aikoja, että hän ei ajatellut Jumalaa ollenkaan, mutta pikkuhiljaa tämän harjoittelun seurauksena hän pystyi entistä enemmän kiinnittämään mielensä siihen, mikä on ylhäällä. Ja tämän seurauksena hänen elämänsä muuttui täysin. Hänelle tuli elämään ilo ja rauha. Tuohon aikaan lukutaidottomuus oli syynä monella tavalla sosiaaliseen kurjuuteen ja myös siihen, että ihmiset eivät pystyneet lukemaan Raamattua. Frank Laubach keksi opetusmenetelmän, jonka nimi on Each One Teach One, eli jokainen opettaa yhtä. Ja tämän opetusmenetelmän seurauksena 60 miljoonaa ihmistä oppi lukemaan. Yksi mies, joka kiinnitti mielensä siihen, mikä on ylhäällä. Ja 60 miljoonaa ihmistä oppi lukemaan. Yksi mies. Frank Laubach on sanonut, minun tehtäväni on elää jokainen hetki jatkuvassa sisäisessä keskustelussa Jumalan kanssa ja pyrkimyksessä täydelliseen kuuliaisuuteen. Tämä tekee jokaisesta elämäni hetkestä loistokkaan rikkaan. Näin elämässä myös kaikki muut asiat järjestyvät. Kiinnittäkää mielenne siihen, mikä on ylhäällä.